Tervetuloa Rantakuntoon blogin ääreen. Mun nimi on Kristian ja tavoitteena on päästä rantakuntoon kesäksi 2012. Viime kesästä asti mä laihdutin noin 38 kiloa, eli 150 oli alkuunpaino ja nyt se on noin 112. Ja koska nämä keinot ei ole tepsinyt, niin tarkoitus on ottaa semmonen loppukiri, että pääsisi silleen mahdollisimman pian alle 100 kilon. 90 kiloa olisi kuulemma normaali paino, enpä tiedä, koska pituutta on 194 senttiä. Mutta kuitenkin 100 olisi semmonen kiva luku, jonka alle pitäisi päästä. Ja lisäksi pitäisi painaa vähemmän kuin pari mun kaveria. Joten tervetuloa matkalle ja toivottavasti meillä on hauskaa yhdessä.